Ole hyvä. Joo, kiitos Kari. Tervetuloa kaikki. Tiukka aikataulu, mutta aikataulu on 45 minuuttia. Erkillä tervetuloa myös Erkki. On tavoitettu puoli tuntia, sen jäisi puoli tuntia vielä keskustelua. Eli tästä tulee nyt sitten kiivasta menoa. Yrittäkää pysyä perässä. Eli teorioiden rehellinen arviointi aseen dogmatismin vastaan. Perusidea on, että tiede on todella hyvä asia. Missään jossa väitän, että tiede olisi huono asia. Tiede on todella, todella hyvä asia. Ja tiede ei ole täydellinen. Paremmat teoriat edistävät tiedettä, ja me tarvitaan niitä. Mutta uusia teorioita aina vastustetaan. Sen takia me tarvitaan yhteisiä, läpinäkyviä ja luotettavia kriteerejä, että me voidaan arvioida niitä uusia vanhoja teorioita. Voidaan määritellä dogmatismi, se on opissa pitäytyminen, vaikka parempaa olisi tarjolla. Ja syy siihen on indoktrinaatio. Eli se, että kasvatetaan ihmiset sen yhteen uskoon, kun ne on siinä uskossa, niin sitten mikään ei mene enää läpi. Tämä on tämä perusasetelma. Ja mitä ne kriteerit on? Ne on hyvin yksinkertaisesti. Ensin pitää ennustaa havainnot tarkasti sekä selittää ne yksinkertaisesti, syvällisesti ja ymmärrettävästi. Jos puhutaan rehellisistä kriteereistä, niin on oikeastaan siinä. Kun teoria menestyy, se selittää uusia ilmiöitä perusrakenteellaan. Kun se on alamäessä, sitä joudutaan paikkaamaan. Ja aina tulee uusi ilmiö, joudutaan keksiä jotain muuta. Se ei selitä sitä. Joudutaan lisäämään siihen uutta metafysiikkaa. Ja metafysiikka määritellään, että se on jotain, mitä ei ole pitävästi todistettu. Olevan olemassa. Tässä havainnollistetaan menestyksessä. Se metafysiikan määrä pysyy samana. Tuossa se ei nouse, se pysyy samana. Sitten alamäessä se metafysiikan määrä nousee koko ajan systemaattisesti. Se on alamäki, vaikka se tuossa näyttääkin menevä ylös. Tätä voidaan havainnollistaa unifikaation tai yhtenäisyyden asteella. Kun on menestys, niin tämä datan määrä, kun mennään eteenpäin, aika ja datan määrä kasvaa. Sitten kun D kasvaa, M pysyy samana, eli se perusrakenne, mitä nyt kutsutaan metafysiseksi, pysyy samana, ja silloin yhtenäisyyden aste kasvaa. Eli D kasvaa ja M pysyy samana, niin silloin osamäärä kasvaa. Ja alamäessä taas osamäärä ei kasva. Tämä kuulostaa sitä, että aina kun tulee uusi ilmiö, niin tarvitaan aina uutta metafysiikkaa, uusia luonnonlakeja selittämään sitä. Ja tämä on tämä peruskriteeri, että me ei. Tämä on ihan uudenlainen idea. Säännön epäonnistuminen, se on alkusoittoa uusien sääntöjen etsimiseen. Mutta dogmatismi, joka on aiheena, se iskee aina joka vaiheessa. Yksi selkeä tapa, millä se iskee, on näiden rehellisten sääntöjen muutos. Ja kutsutaan metafysiikkaa empiiriseksi faktaksi. Ei se olekaan metafysiikkaa, se on vain fakta. Sitten vähätellään yhtenäisyyttä. Sanotaan, että okei, riittää, että fysiikka pitää teoriaa kauniina. Kuulostaa hullulta, täytyy totta. Sitten on tämmöisiä väitteitä, että yksinkertaisuuden mittaaminen on liian vaikeaa. Jos ei edes tiedetä, mikä on fakta ja mikä on metafysiikkaa, silloin se ainakin on vaikeaa. Mutta sitten kun mitataan pelkästään näitä matemaattisia kaavoja, niiden monimutkaisuutta, se on todellakin vaikeaa. Siitä ei oikein päästä mihinkään. Mutta ei se metafysiikan mittaaminen niin vaikeaa, että se tunnistetaan. Anteeksi, pieni pyyntö. Mitä on metafysiikka tässä yhteydessä? Mitä on metafysiikka? Se on niin kuin esimerkiksi hypoteesi, jota ei todistettu oikeaksi. Se on luonnon laki, jonka oletetaan olevan universaali, pätevän kaikkia. Se on metafysiikka. Ja jopa niin kuin on tendenssiä nähdä, että
on semmoisessa tehdessä, että yhtenäisyyden tavoittelu olisi vanhanaikaista. Sen pitäisi nähdä semmoisena, että koska nykytiede ja nykyfysiikka ei ole yhtenäinen, niin silloin vähän niin kuin jo luovuttu melkein yhtenäisyyden tavoittelusta suuressa mittakaavassa. Lähinnä tutkitaan yksityiskohtia. No niin mennään eteen. Itse sisältöön. Ja katsotaan yleissilmäys fysiikan kehitykseen. Sitten fysiikan keskeiset ongelmat nähdään newtonilaisen pohjan ongelmina. Ja dogmatismi ilmenee näiden ongelmien ratkaisuehdotusten sivuttamisena. Nähdään indoktrinaatio syynä dogmatismiin. Eli paradigma otetaan aina vaihtoehtona. Ihmiset kasvattaa uskomaan paradigmaa, sivuttamaan vaihtoehdot. Vastakkainen evidenssi ei auta, se aina tulkitaan paradigmaa suosiollisesti. Ainoastaan valtavirran edustajia kuullaan. Näihin kaikkiin kysymyksiin tai huomioihin käydään tiukemmin kiinni jatkossa. Ja lopuksi sitten ehdotukset, että miten voidaan selättää dogmatismi. No niin, fysiikan kehityksessä on kolme vaihetta, todellakin karkeasti. Antiikissa keskiajalla oli vain metafysiikkaa, ei matematiikkaa. Sitten tuli tieteellinen vallankumous ja lopputuloksena tämä Newtonin malli. Eli yleisesti ymmärrettävä selitys, joka kumminkin on eksaktifioitu matematiikkaa. Siinä oli metafysiikka ja matematiikka täydellisesti yhdessä. Mutta se ei riittänyt. Sitten huomattiin 1800-luvun lopulla, se ei riittänyt, jolloin sitä modifioitiin ja täydennettiin suhteellisteorialla ja kvanttimekaniikalla. Ja nyt ollaan sitten nykytilassa, tuossa on matematiikka lähtöinen, epäyhtenäinen fysiikka, jota ei kukaan oikein ymmärrä. Ja tämä on se perusongelma. Elikkä voidaan jakaa nämä makrotason ja mikrotason teorioita. Se on makrotasolla suhteellisuusteoria ja mikrotasolla kvanttimekaniikka. Tämä jako ei ole absoluuttinen, koska suhteellisuusteoriaa käytetään myös vähän mikrotasolla. Mutta joka tapauksessa ei ole paikkansa pitävä. Perusongelma tässä on epäyhtenäisyys. Me tiedetään, kaikki tietää, että varmaan kuuluu, että suhteellisuusteoria ja kvanttimekaniikka ei sovi yhteen. On hyvin monimutkaista meininkiä, on matematiikka lähtöistä, ei semmoista ymmärrettävää todellisuuskuvaa taustalla. Tämä monimutkaisuus seuraa osittain kyvyttömyydessä selittää tiettyjä ilmiöitä ilman parametrisaatiota. Sitten laajennukset vaatii uusia luonnonlakeja, joita ei ole johdettu aiemmin. Tämä kvanttimekaniikka, sen laajennukset. Kvanttielektrodynamiikka, joka kuuluu ykköspysynä standardimalliin tavallaan. Niin, sekin on hieno teoria joo, mutta ei sitä ole johdettu mistä aiemmasta. Kaikki ne laajennukset on uusia, luo uusia luonnonlakeja. Me ei johdettu niitä aiemmasta, vaan on keksitty uusia lakeja. Ja suhteellisuusteoria varsinkin, se on hierarkiateoria, joka on vahvasti paradigmatisoitu, ainakin tämä kosmologia erityisesti paradigmatisoitu ja myös. Myös muutkin. No, tämä on epäintuitiivisuus. Tämä seuraa osittain tästä monimutkaisuudesta, osittain tämän yhteisen maailmankuvan puutteesta. Eli meillä on pääongelmat epäyhtenäisyys, monimutkaisuus ja epäintuitiivisuus. Ja kaikki tukee toisiaan. Tässä on vielä huomio, että tässä on tämä pieni yhtenäisyyden aste. Se tarkoittaa jälleen siltä paljon dataa, mutta myös paljon metafysiikkaa. Ja seuraa jo siitä, että meillä on kaksi eri teoriaa, mikroteoria ja makroteoria, plus hirveästi aliteorioita. Ja sen takia on selitetty paljon dataa huikeasti, huikean tarkasti, mutta on myös huikean paljon erilaisia teorioita. Okei. Okay. Nyt on kumminkin teema on dogmatismi. Me keskitytään siihen, miten nämä ratkaisuehdotukset näihin suuriin ongelmiin on sivuutettu. Mulla on tässä kaksi suomalaista miesten tekemää teoriaa, jotka on sivuutettu.
tuu sun toveri, istun tässä kulmassa hänen dynaaminen universumi ratkaisuehdotuksena suhteellisuusteorian ongelmiin. Ja toinen herra on Ari Lehto, joka istuu tässä, hänen luomansa periodin kahdentuminen malli. Sitten vaihtoehtona taas hiukkasfysiikan standardimallin suurin ongelma. Kun me nähdään, niin tämä ei ole mitään uusia teorioita, mutta pitkälle kehitettyjä DMU-90-luvulta asti ja tämä period doubling jopa 80-luvulta asti. Suurin osa tästä huomiosta keskittyy DMU-malliin, koska tulee sen paremmin, se paljon enemmän materiaalia. Ja se käydäänkin läpi ekan. Tämä GR, nyt se tarkoittaa suhteellisuusteoriaa yleensä kaikkeen ja siihen liittyy. Tapaus 1. Meillä on tosiaan, jo äsken käytiin läpi, makro- ja mikroteoriat. Ne on erilaisia, ne on eri lähtöoletukset. Vaikuttaa ristiriidassa. Sen sijaan EU ja kvanttimekaniikka yhteensopivia. Ja EU antaa kvanttimekaniikalle ymmärrettävän ontologisen pohjan, ainakin osittain. Ehkä onnistuu yhdistämään. Tämä on nyt yksi meritti EU. Sitten verrataan tätä kosmologista kuvaa, mistä kaikki syntyy DEU:ssa. Meillä oli ensin supistumisvaihe, tai ensin tätä singulariteettia, ja sitten alkoi laajentuminen ja hidastuu. Se on tämmöinen kansantajuinen idea. Kun taas suhteellisuusteoriassa ikään kuin ennen tätä pistettä ei ollut mitään olemassa, sitten tuli inflaation laajeneminen hirveän nopea, sitten se hidastui. Sitten se alkaa laajata jollain nopeudella, jossain vaiheessa tuli pimeä energia ja niin poispäin. Se on aika eksoottinen. Meillä on hyvin eksoottinen ja monimutkainen malli. Tämä suhteellisuusteoriapohjainen kosmologia versus DEU. Mä en jaksa alkaa selittää tätä tarkemmin, mutta tästä on tulossa meidän äskettäisen physics filosofi, mikä se oli Unification in Physics and Philosophy Conference Proceedings, hyvä artikkeli Heikki Sipilältä, että miten DEU:ssa tämä Fein-Sun paradoksi ratkeaa ihan luonnollisesti, kun taas suhteellisuusteoriassa joudutaan laittamaan hirveät kasvihuoneilmiöt miljardiksi vuodeksi Marsiin ja Maahan, jotta me saadaan selvityksensä. Jälleen yksi tapahtuma tai yksi esimerkki. Se DEU selviää perusrakenteellaan suhteellisuusteoria, standardikosmologia, joutuu olettamaan ylimääräisiä oletuksia. Sitten avaruuden geometria. Suhteellisuusteoriassa on tämä aika-avaruus taustalla, mutta tämä suuren mittakaavan geometria on auki. Ei oikeastaan tiedetä, mikä se on, vaan erilaisia vaihtoehtoja. DEU:ssa se on selvä. 3D-avaruus on 4D-pallon pinta. Tästä tulee DEU:n peruspostulaatti. Se on energian säilyminen pallon sulkeutuessa avaruudessa. Tapaus 5. DEU:n yhteensopiva tämän kuuluisan, onko se kuuluisa, mutta yksinkertaisen presentismin kanssa. Kun taas GRS on tämä niin kutsuttu eternalistinen aika-avaruus. Tämä eternalismi on se yleisin tulkinta, on paljon muitakin tulkintoja tästä. Tämä tarkoittaa, että presentismissa vain nykyhetki on olemassa, menneisyys oli olemassa, tulevaisuus tulee olemaan olemassa, mutta se on nyt vain mahdollisuus. Kun tässä eternalismissa menneisyys on olemassa nytkin, se Julius Caesar, se on siellä menneisyys olemassa, yhtä hyvin kuin nyt mekin ollaan olemassa täällä, ja tulevaisuus olemassa, kaikki. Se on vaikea ymmärtää, mutta tämä on tulkittu seuraavan suhteellisuusteoriasta. Tässä on hirveästi avoimia kysymyksiä. Kuulossa, kulkeeko aika eteenpäin vai onko se illuusio? Tästä on hirveästi virallisuutta. DEU:ssa aika kulkee eteenpäin. Ja sitten myös mikä on ajan suunta, määräkäisen entropia. DEU:ssa edelleen aika kulkee eteenpäin sillä, miten tekemistä entropian kanssa. Meillä on tosi yksinkertainen aikakäsitys versus taas hyvin monimutkainen aikakäsitys.
käsitys. Tämä empiriapeliin. Tämä kuuluisa Merkuriuksen kierrota. Suhteellisuusteoria juhlitaan siitä, että selittää sen, mutta jos me lasketaan se ratkaisu monelle sadalle tuhannelle vuodelle, niin se ei pysykään vakaan. Se tulee tämmöinen. Tästä voi lukea DU-kirjoista pari. Siellä on kumulatiivinen termi, joka jättää huomiota. Se voidaan jättää huomiota, kun sä lasket puoli kierrosta tai yhden kierroksen ja sivutat sen. Sä lasket sen niin kuin satoja tuhansia vuosien aikana, niin sit se ei toimikaan. Mutta tähän ongelmaan ei kiinnitä mitään huomiota. Toinen niin kuin vastaava asia on, että oikeastaan saman ilmiön niin kuin toinen tapaus, mustaa aukkoa kiertävät objektit. Tämä tunnetaan vähän paremmin tai yleisesti tunnetaan paremmin tämä ilmiö. Että ne orbitaalit ei ole oikeastaan, ne ei ole vakaita, mutta se voidaan hoitaa myös matemaattisesti tai metafyysisesti kuntoon Kerrin mustalla aukolla. Jos me laitetaan avaruusta pyörimään käytännössä. Tässä voidaan hoitaa. DU taas ennustaa vakat kierrät ihan perusrakenteella. Tämä on merkittävä edistysaskel, mutta kukaan ei halua uskoa tähän. Mielenkiintoinen asia, kukaan ei halua uskoa. Siellä on matematiikka, te voitte laskea sen, kukaan ei halua uskoa sen. Kokeet atomikelloilla, suhteellisuusteoria selittää ne, mutta samalla se rikkoo ymmärrettävän todellisuuskuvan. Elikkä selittää sen, antaa oikeat ennusteet, mutta selittää sen väittämällä, että aika kulkee eri tavoin eri paikoissa. Sitten tästä seuraa ongelma, että miten voidaan puhua kokonaisuudesta, kuten aurinkokunnasta, jos sen osat eivät ole olemassa samaan. DU antaa ennusteet, tarkat ennusteet, yhtä tarkat ennusteet ja selittää sen ymmärrettävästi. Eli atomikellot kulkevat, anteeksi, käyvät, mutta ne on paikalla tässä. Ne käyvät eri nopeuksilla samaan aikaan. Eli kokonaisuuden osat ovat olemassa samaan aikaan. Meillä on niin kuin samat ennusteet tässä mittaustarkkuuden rajoissa maapallolla. Eri selitys. Taas ymmärrettävä selitys versus tämmöinen selitys, mikä pistää pään pyörän. Sitten kuuluisa tapaus jälleen supernova-ennusteet. Siinä on standardimallinen ennuste ennen näitä supernova-havaintoja. Mutta sitten kun havainnot tehtiin, niin huomattiin, että se menee metsään, kun huomataan, se menee tuosta mikaan, ei osu siihen. Tuohon ryppääseen kunnolla. Mitä tehtiin? Lisättiin pimeä energia ja saatiin ennustekoa. Tämä on niin selvä esimerkki paremmaksi asiasta. Ei voi olla selvää. Tässä ennen pimeä energiaa ja jälkeen. Se ennen jälkeen. Mitään näin selvää esimerkkiä ei voi olla. Mutta ennen kuin se havaittiin, se keksijät palkittiin Nobelilla. Ne, jotka mittaa sen supernovat, plus se, joka keksi sen pimeän energian ja sen, että maailmankaikkeus laajenee. Kaikki saa Nobelit, jaetun Nobelit. Elikkä ne eivät usko, tässä oli ensin tilanne, että malli ei anna oikeaa ennustetta. Sitten se oli pakko laittaa kohdalleen ja varmistaa sen pimeän energian olemassaolo vielä Nobelilla. Se on hienoa, että voidaan varmistaa tämmöinen joku hypoteettinen entiteetti, voidaan varmistaa sen olemassaolo antamalla palkinto. Miettikää tätä. Tämä on ihan niin kuin, tämä on tieteellistä konjunktiota. Tämä on tieteellistä todellisuutta. Näin tehdään. Kaikki voi katsoa. Näin käy. Ja GR antaa tosiaan sen pimeenergialla ja DU antaa sen perusrakenteella. Nyt tarkoitan ennustaa. Noin. Sitten siirrytään EU vastaanottoon. Meillä on ymmärrettävä teoria, joka antaa tarkat ennusteet. Samalla myös yhdistää gravitaatioiden voimaa.
luulisi, siitä olisi kiinnostunut. Kaikki varmaan arvaa jo, mitäs nyt käy. Käy aika läpi, mikä tämä ongelman ydin on, ennen kuin menen edes näihin esimerkkeihin. Me seuraa ongelmia, kun me edetään Newtonin mekaniikan pohjalta, tai sen täydennysten modifikaatioiden pohjalta. Me tarvitaan uusia teorioita, että me päästään eroon niistä ongelmista. Mutta uudet teoriat kuitenkin tyrmätään, koska ne on erilaisia kuin se parempi. Tässä sitten samaa kuin niitä ongelmia tulee, niin aina tämä monimutkaisuus kasvaa, ehkä kunnilaisittain sen paradigman kriisi syvenee koko ajan. Tätä ei tietenkään myönnä. Hyvä pointti tästä kunnilaisuudesta, että aina vaikka on paradigman vaihdoksia, silti aina kun ollaan siinä paradigmassa, ja niitä ikinä nähdä, että koska se muutos tulee. Sitä ei ikinä myönnetä. Sitten vasta skorttalo kaatuu kunnolla. Sitten se nähdään. Tosiaan huomaa tuossa, että normaalitiede usein hiljentää kaikki merkittävät uutuudet. Tietenkin koska ne hyökkää tai on ristiriidassa sen paradigman perussitoumusten kanssa. Tämä on tämä dogmatismin kierre. Tästä peruslähtökohdasta seuraa ongelmat ja tarvitaan uutta ajattelua, mutta sitten se kumminkin tyrmätään just sen takia, että se on uutta erilaista. Sen sijaan paradigmaa taas suojellaan. Eli hypoteeseja juutaan löydöksiä, tuo pimeä energia käytti läpi just. Ongelmia ei haluta nähdä. Eikä tätä nähdäkään, kun katsotaan vaan sitä yksityiskohtia matematiikkaa. Suuria ongelmia ei haluta nähdä. Sen sijaan katsotaan vaan yksityiskohtia matematiikkaa. Kriteerit on määritelty suosimman paradigmaa. Käydään läpi tämän tarkemmin jatkossa. Sen pitää olla kaunis fyysikon mielestä. Se riittää. Mutta jos käytettäisiin rehellisiä kriteerejä, niin huomattavasti ongelmat. Eli ymmärrettävyys, yhtenäisyys, metafysinen paino. Silloin ongelmat tulisi esiin. Tai ei tule esiin, jos käytetään vain matematiikkaa. Tässä on hyvä sitaatti syyksi Räsäseltä. Todellisuus on outo. Kun keskittyy yhteen askeleeseen kerrallaan, voi varmistaa, että juuri tämä yksi askel on vakaa. Ei tarvitse huolehtia edellisistä tai tulevista ongelmista. Muistakaa, keskittykää vaan siihen omaan yksityisjuttuun. Älkää luottiko ongelmista, ymmärrän. No. Ja mulla on sitaatteja useilta fysiikan professoreilta ja muilta. Ja nämä nimet on muutettu suojelemaan henkilöitä. Nämä on ihmisiä, joita mä oon tavannut täällä vuosien varrella tässä seurassa. Okay. Päättely, professori A. Paras ensin. DU on väärin, koska se ei ole fysiikkaa. Miksi se ei ole fysiikkaa, kun se on väärin? Tämä logiikka on pettämätön, kaikki huomasi. Tapas 2. Tiede on avoin uusille ajatuksille ja se toimii. Jos DU olisi käyttökelpoinen, niin se olisi löydetty. No, sitä ei ole löydetty, ei se voi olla hyvä. Eli tämä professori käytti siis tieteen avoimuutta lähtökohtana todistamaan, että teoria on huono. Tapas 3. Suutalla. Suutalla on vaarallinen, että se tuntee niin hyvin matematiikkaa. No niin. Ei mitään kommentteja edelleenkään, kun sitä itse mallista. Sanotaan, mitä siinä on vikaa, mutta todetaan vaan, että no, se on vaarallinen mies. Se tuntee niin hyvin matematiikkaa, se on tämmöinen malli. Sitten kutsuin viime vuonna, oikeastaan tuossa väärä vuosiluku, se oli varmaan viime vuonna tämä teema, se oli viime vuonna itse asiassa. Kutsuin henkilön tänne teemailtaan, joka sitten ei päässyt tulemaan kuitenkaan. Ja kysyin, että voitteko suositella jotain tilapäin. Hän totesi, että okei, mä oon kerran ollut täällä kuuntelemassa suunnalla jossain, enkä toivon kenellekään samanlaista ajatusta.
Sitten kysyin häneltä, että mikä siinä oikein on vika siinä Deossa? Voisit tulla kertomaan, mitä siinä on vika? Sanoin, että joka päivä julkistetaan 10 ideoita kosmologiasta ja fysiikasta muuta. Mitä arvioida, mihin voi tarttua, että sun tuolla ideat ei nouse tämän kiinnostuskynnyksen yli. No, sitten jos meillä on tämmöinen teoria, joka yhdistää kvanttimekaniikan ja gravitaation, antaa tarkat ennusteet perusrakenteellaan, niin se ei sitten kiinnosta. Mistä se kiinnostaa? Se on ihan yksinkertainen asia tai syy, että ainoastaan yksityiskohtien matematiikka kiinnostaa, ja se on just se, mikä on tällä hetkellä tavallaan siinä tieteenalan tutkimuksen kohteena. Ongelmat sivuutetaan, kun niitä ei nähdä, keskitytään niihin yksityiskohtiin. Sen takia se ei kiinnosta. Toisaalta on hirveästi vaihtoehtoja, mutta minkälaisia ne on? Suurin osa niistä on pelkästään tämmöisen suhteellisuusteorian modifikaatiot. Eli niissä otetaan joku pikku asia kohteeksi, modifioidaan suhteellisuusteoriaa, yleensä erityisesti suhteellisuusteoriaa. Ja sitten yritetään ratkaista sen, että on joku pikku ongelma, mutta sillä ei päästä pitkälle. Ja näin tämä on niin kuin pimeä. Ja nyt sitten DU rinnastetaan näihin suhteellisuusteorian modifikaatioihin. Ja laitetaan sinne mappi raskissa. Fysiikan professori D. Mä kävin juttelemaan hänelle, pyysin häntä tulemaan kommentoimaan DU joskus 2015 tiedolla. Hän vaatii, että DU pitäisi selittää tämän kosmisen taustasäteilyn spektrin polarisaatio. Tämä on tämmöinen hyvin pieni juttu verrattuna johonkin Merkuriuksen perihelikiertymään tai mustan aukon kiertäviin objekteihin. Mutta silti keskitytään taas tähän yksityiskohtaan. Suurin ongelmiin ei kiinnitä huomiota. Energian löydös, ei ymmärrettävä ajankäsitys, se on neroutta. Ja kaikki, yleisesti, kaikki ongelmat siirrytetään. Tässä on yksi niistä. Tämä Poincaré viittaa tässä Laplacen todistukseen, että jos gravitaatio liikkuisi valonnopeudella, niin silloin aurinkokunta ei pysyisi kasassa. Ja kukaan olisi kuullut tästä, vai haluaisi kuulla tästä. Laplace ei ole mikään turha tyyppi, se on tehnyt aika merkittäviä asioita. Luulisi, että sillä olisi jotain painoa, mutta ei. No, sitten tämä sain Tuomolta. Tän esimerkin mennään vuoteen 98. Okei, tärkeä yhteys löydetty. Se taitaa olla sattuma, jota lukee. Tässä on vähän valistuneempi katsomus. Ok, tämä on hieno juttu. Silloin DU on GR toinen esitystapa, mutta se ei tietenkään ole, kun sillä on eri lähtökohdat. Hän osuvasti epäilee, että DU saisi kannattajia perinnesyistä. Okay. Sitten vähän erilainen tapaus. Oli Helsingin Sanomien artikkeli. Kuvat oli otettu, teksti oli kirjoitettu, mutta edellisenä päivänä se peruttiin silloin. Mitä siinä kävi? Mä veikkaan, että siinä soitettiin fysiikan laitokseen ja kysyttiin, että no, mitä te ette mieltä tästä? Sieltä tuli virallinen mielipide, ei mitään. Haettiin apurahaa akatemialta. Työ on naivi, liian yksinkertaiseen luonnon ilmiötä teorian käsityksen perusteella. Liian yksinkertainen, koska tiede on monimutkainen, ei voi olla liian yksinkertainen. Irrelevantti, miksi? Ei kontakteja muihin tutkijoihin. Ei matemaattisen fysiikan tuntemusta. Ja toinen sanoo, että ei tuntemusta. Toinen sanoo, että se on vaarallinen mies, jos tuntee sen niin hyvin. No, vikatapaus. Tässä on kolme eri artikkelilla Physics Review D:hen, joka on tämän alan päälehti. Tässä sanotaan, että ei spekulaatioita,
jos ei ole hyvää motivaatiota. No, muistetaan, että se perusrakenne on energian säilymislaki, pallon sulkeutumisessa avaruudessa, se kovin spekulatiivinen. Se on hyvin yksinkertainen. Ja se on hirveän suuret saavutukset. Mutta silti, että se on spekulatiivinen, ei motivaatio. Miksi? Miksi? Käydään läpi nämä muut. Jälleen sama, ei spekulaatiota, ei motivaatio. Pitäisi olla spekulaatiota, ei pitää olla spekulaatiota, pitää olla motivaatio. Tämä oli vuonna 2007. Ja tänä vuonna jälleen spekulaatiota. Elikkä miksi sitä sanotaan spekulatiiviseksi? Mä uskon, että se johtuu siitä, että jos se ei ole standardi, niin sitten se on spekulaatio. Kaikki, jos standardi on oikein, niin silloin kaikki muu on vaan spekulaatiota. Se on jännä juttu, koska standardimallissa on niin paljon spekulaatiota. Jos mietitkää pimeä energia, sellaista spekulaatiota on. Ja 70% on kaikkea, jos pitäisi olla pimeä energia. Eikö se ole spekulaatio? Sitä ei nähdä spekulaatioita, koska se on standardi. Aika mielenkiintoista. No niin, me saatiin tästä hyvä kuva. DEUn vastaanotosta. Siirrytään Ari Lehdon Period Doubling -malliin. Tämä on paljon lyhyempi esitys. Eli mitä tämä tekee, tämä Period Doubling -malli? Niin, standardin malli, se ei anna mitään ennusteita, esimerkiksi elektronin tai protonin niin massasta, momentista tai aukeusvarauksesta. Käytetään mittaamaan, eli mitataan hiukkasia, sitten klassifioidaan. Se on standardin malli. Tämä period doubling, ja siinä voidaan laskea, eli ennustaa. Tämä on yleensä niin peruskriteeri tieteessä, voidaan ennustaa. Tällä period doubling -mallilla oletetaan Planckin skaala ja period doubling -systeemi, voidaan ennustaa hiukkasten massa. Tuota tutkijat julkaisivat, linkki oli siinä aiemmassa. Sillä voidaan ennustaa näitä juttuja. Luulisin, että tämä olisi, että niin tämä ottaisi vastaan avosyleen suurena löydöksi, että mitä käy. Vuonna 2013. Ei nyt tähän journaaliin kumminkaan. Ei sitä varmaan tule mitään edistysaskeleita ymmärryksessä tai teknologiassa. Ei juuri. Sitten Arxiin tänä vuonna. Lehto laittoi sen sinne ja se poistettiin sieltä. Miksi? Ainoastaan semmoisia hyväksytään sinne, mitkä voitaisiin julkaista jossain tavanomaisessa journalissa. Eli no, sitä varmaan voitaisiin julkaista missään selvästi. Se ei myöskään sinne. Onko Arilla jotain kommentoitavaa tähän? Ei. Okei. Okay. Se on. No. Tässä on nopeasti käynyt, kun aika on rajallinen. Nyt kerrotaan, että meillä on mikrotason ja makrotason teoriat. Ja keskeiset ongelmat seuraa sitä vanhasta newtonilaisesta pohjasta. Epäyhtenäisyys, parametrisaatio, monimutkaisuus, ei ymmärrys. Me tarvitaan parempia teorioita, mutta ne sivutetaan. Minkä takia? Me voidaan ymmärtää se syy, minkä takia ne sivutetaan historiallisen kehityksen kautta. Kun katsotaan tiedeinstituutin kehitystä, tiede korvasi kirkon tämmöisenä totuuden torvena, sen tieteellisen valkoimuksen myötä. Ja meillä on mielikuva avoimesta, itseään korjaavasta instituutiosta ja tieteestä. Ja miksi me sitten käytännössä olla avoimia uusille teorioille? Ja mikä se syy on se? No, Paul Feyerabend, hän on yksi tunnetuimmista journalismin kriitikoista. Ja näistä kirjoituksista hän saa lisänimen The Worst Enemy of Science. Mä
suomennettaa tästä. Eli 1600-1700-luvulla kirjat todellakin oli vapautuksen ja valistuksen instrumentti. Siitä ei seuraa, että sen pitäisi pysyä sellaista. Ideologiat voi hajota, niistä voi tulla uskontoja. Mieti, minkälainen on tieteen rooli nyt koulutuksessa. Tieteellisiä faktoja opetetaan hyvin nuoresta iästä alkaen. Ihan samalla tavalla uskonnollisia faktoja opetettiin, ei kovinkaan ole siitä. Ei yritä herättää oppilaassa mitään kriittisiä kykyjä, voisi nähdä asiat perspektiivissä. Yliopistoissa tilanne on paljon pahempi, koska siellä se indoktrinaatio on paljon systemaattisempaa. Todellakin fysiikassa ei mitään ole vaihtoehtoja, yksi näkökulma. Ihmisiä ei oikeasti kasvata keksimään uutta, vaan seuraavaa perinnettä. Miettikää, että eka ala-asteelle, yläasteelle, lukioon ja yliopistoista professoriksi vaikka. Niin missä vaiheessa uran kannalta kannattaa kyseenalaistaa se paremmin? Missä vaiheessa? Että ala-aste, yläaste, no siellä kukaan ei tajua oikein. Kaikki ottaa sen vaan annettuna. Ja lukio. Lukiossa joku voi kyseenalaistaa vaikka, että puhua filosofian tunnella jotain. Siihen se jää, ei se kehä minkään paikka. Mitäs kun sä menet yliopistoon, mitäs siellä, jos sä haluat päästä eteenpäin, päästä tutkimusryhmään, jos on turha alkaa kyseenalaistaa mitään. Se on hyvin vaikeaa, tästä tulee ulos professori, joka on tämän järjestelmän koulimaan, niin varmasti mikään ei tule läpi. Se on vähän niin kuin ylipappi, voidaan verrata. Uskoa, ihan varmasti uskoa todella tiukasti. Totta kai poikkeuksia on, mutta on tämä yleinen kaava, jos jatketaan. Feyerabend jatkaa. Tiedettä ei kritisoi. Ainakaan fysiikkaa vaan hirveästi nämä mitään kritiikkiä. Sitä vaan ylistetään. Tämä tiedemiestä, joka lausunnon, otetaan vastaan vähän samanlaisella vakavuudella kuin piispojen kardinaalin lausunnon, niin ei kovinkaan sitten. Tässä on hyvä esimerkki. Tässä Räsänen Eikos toteaa tietysti tapahtuu edessä, että ei ole epäilyksiä niiden oikeellisuudesta. Tässä todetaan alussa heti, että no, ne on ihan varmasti oikein. Ei ole mitään epäilyksiä. Ja se on hyvä aloittaa. Jos me päätetään alussa, joita ei ole mitään epäilyksiä, nämä meidän teoriat on totta. Ja sitten riittää vaan kummalta kaikki muu, että ne on puppua. Kaiken muun on pakko olla puppua. Kun se ei ole standardi. Tämä on yksinkertainen päätelmä. Feyerabend jatkaa. Tieteestä on tullut yhtä oppressiivinen kuin ideologiat, joita vastaan se joskus taisteli. Ei kannata harhautua siitä, että nykyään ketään ei polta rovioon. Koska kerettiläisiä alkaa kärsimään siltikin niin vakavasti, kuin voidaan laittaa kärsimään. Yksi tapa, esimerkiksi julkaisut hylätään pääjournaaleissa. Tätä kautta ei pääse apurahoihin kovin helposti. Pääsee virkoihin vaikeita ja niin poispäin. Feyerabend jatkaa taas. Koulutuksen vahvistamisen käytetään yleensä jotain perusmyyttiä. Opetetaan myyttiä. Halutaan lisätä sitä mahdollisuutta, että se ymmärretään, uskotaan ja hyväksytään. Tällä mitään haittaa, jos on muitakin myyttejä. Esimerkiksi jos puhutaan kristinuskon myyteistä, niin ihmiset silti kuulee vaikka juutalaista ja buddhalaista myyttejä. Ja kuulee muitakin myyttejä, voi laittaa ne kontekstiin. Mutta tieteessä, fysiikassa varsinkin, se on melkein ainoastaan yksi myytti vaan, se on se virallinen myytti, se on se yhden uskonnon myytti. Ja tässä tulee yksi myytti. Nykyään aistaa myytti. Meillä on köyhä patenttivirkailija, joka keksii mullistavan teorian. Sitten hän tekee vain yhden virheen. Ja sekin osoittautuu oikeaksi, ei virheeksi. Sitten tämä pimeän energian myötä. Se teoria on niin hieno, että vain harva ei valittu ymmärrä. Ja natsit vastustivat sitä alussa, mutta sitten se meni läpi. Ja tässä oikealla
näette, että profeetta itse epäröi vanhalla päivillään teoriassa, mutta se ei haittaa tietenkään seuraajia. Tämä myytti voidaan tietenkin monella tavalla kyseenalaistaa esimerkiksi sillä tavalla huomioida, että mitäs niin kuin tässä mullistava teoria, kun se keksittiin esimerkiksi Lorentzia, ei mainittu ollenkaan siinä, joka oli ihan ehdollinen ehto keksimisellä, ei sitä edes mainita tästä kakkosvaiheesta, että muuta, että ei ikinä sanota, että no, kukaan ei ole todistanut, että pimeitä energioita on olemassa, kaikki vaan uskoo siihen, että se on olemassa. Sitten voidaan huomata, että miksi se pitäisi olla niin, että jotenkin kummallisuus ja ei-ymmärrettävyys olisi hieno asia. Perusjärki sanoi, että jos luonto on ymmärrettävä itsessään, kyllä se teoria pitäisi olla ymmärrettävä. Jos sitä teoriaa ei voi ymmärtää, niin se on huono asia. Se on niin kuin, sieltä oletuksesta, että luonto itsessään on niin monimutkainen, sitä ei voisi ymmärtää. Tämä on kyseenalainen homma, että mun mielestä meidän pitäisi etsiä ymmärrettävää teoriaa, eikä mitään kummallista teoriaa. Sitten vaikka natsit vastusti sitä, niin oli siellä muitakin kuin natseja, joilla oli jollain hyviä argumenttejakin, niin ei kuitenkaan vieläkään vastattu. Ehkä tämä natsimyytti voidaan lähettää rosikseen, sitä kannattaa käyttää teorian puolustamaan. Se on aika niin kuin kyseenalaista sekin. No joo. Sitten jatketaan Feyerabendia. Mitä käy, kun esitetään uusi teoria? No se, sitä verrataan heti siihen paradigmaan ja sanotaan, että okei, no se ei ole yhteensopiva sen kanssa. Mutta tämä ei sano, että kumpi on parempi. Ja sano, että jollain perusteella, että kumpi on parempi. No millä perusteella voidaan sanoa, että jompikumpi kahdesta teoriasta on parempi? Tietenkin niillä rehellisillä kriteereillä. Käydään nopeasti näitä kriteerien muutos. Ennen 1900-lukua oli tosiaan nämä peruskriteerit. Pitää ennustaa havainnot tarkasti, selittää ne yksinkertaisesti, syvällisesti, ymmärrettävästi. Ja kauneus lähinnä seurasi unifikaatiosta, mikä on lähes sama kuin yleinen hyvällisyys. Tässä Hartsonen sanoo, että kun jossain on yhtenäisyyttä moninaisuudessa, niin siinä me nähdään kauneutta. Kauneus seuraa yhtenäisyyttä. Sano Adam Smith sanoo, että kauneus seuraa sitä yhtenäisyyttä. Kauneus on johdonmäärä. Mutta 1900-luvulla kriteerit muuttuu. Että teoria pitää enää miellyttää fyysikkoa esteettä. Tässä Paul Dirac sanoo, että on tärkeämpää olla kauneutta yhtälöissä, kun sovittaa ne havaintoja. Aika yllättävää. Ja Weinberg sanoo saman, että voidaan saavuttaa konsensusteorian oikeellisuudesta estetiikan perusteella ennen kuin se saatu vastaamaan havaintoja. Että vaikka se ei vastaisikaan havaintoja, niin sittenkin. Se on aika paha, aika kova kriteeri tämä kauneus. Ja professori Wang, josta on tullut artikkeli tähän meidän proceedingsiin, fysiikan konferenssin proceedingsiin, sanoo, että on ihmeellistä, että voidaan mukaan saavuttaa konsensus perin estetiikkaa. Että täällä on suuri psykologinen vaikutus fysiikkoja. Ja sanoo, että okei, kokeellinen fyysikko mittaa jotain negatiivista paremman kannalta. Ei se voi julkaista sitä. Sitä edes julkaistaisiin, jos julkaistaisiin, ura voisi olla siinä. Tämä on hirveä, niin kuin, se on hirveä psykologinen paine työskennellä paradigman alla. Sitten meillä on kauneuden määritelmiä. Että tässä McAllisterin määritelmissä ykkönen ja kakkonen on meidän klassisia. Mutta kolmonen, nelonen ja vitonen, ne on vaan käytännössä, pitää olla samanlainen kuin pari. Eli analogia hyväksytyn teorian kanssa sopii hyväksyttyyn kehykseen ja symmetria. Symmetria on, se on tämmöinen hauska juttu, se on Lorentz invarianssista keksitty.
asia, joka on erityisen suhteellisperän ominaisuus. Siitä tullut tutuksi. Eli käytännössä kauneus tarkoittaa sitä, se on samanlainen yhteisöpäinen tämän tuttujen teorioiden kanssa. Tämä on kyllä huomattu, että ei edes tule mitään, että tämä on subjektiivinen määrä, ei tätä voi käyttää objektiivisen arviointiin. Tästä on just uusi kirja, joka käsittelee tätä. Kaikki voi lukea. Että miten kauneus vie fyysikkoa arvoa. Sitten siirrytään Henri Bauerin teeseihin. Se on aika pikkusen kiire. Joo. Et Bauer puhuu tietomonopoleista, jotka riittävän voimakkaita vaimennetaan kriitikot. Koska ne vaimennetaan, ne vaikuttaa epäpäteviltä. Ja ainoastaan valtavirran näkemykset hyväksytään ne vaikuttavat itsestään selvät. Ja monopolit ja tämmöinen literaarinen käytös voi olla yleisempää kuin uskottavaa. Toinen kirja. Tietysti tuli epäluotettava 50-luvulta eteenpäin eturistiriitoja liiallisen kilpailun takia. Kirja kaupallistui. Vähemmistömielipiteet voidaan sivuuttaa, jolloin päättäjät media yleensä saa vääristynyt tai epätäydellistä tietoa. Todisteet haastavat, paradigmaa voidaan sivuuttaa, kommentoimatta sisältöä, verrattakaan suunnitelman tehto. Vaikka tieteen erehtyväisyyteen uskottaisiin, harva uskoo, että näistä isojen asioiden konsensus olisi väärässä. Ja sitten loppu, metriaalia, ratkaisuehdotukset. Nämä suurin osa näistä on täällä Henri Bauerilta. Valtiolliset toimijat rahoittaa projekteja, niin osuuden pitäisi mennä myös päteville tutkijoille, joilla on vastakkaisia neuvoja. Neuvoa antavissa paneeleissa ja apurahapaneeleissa pitäisi olla valtavirrasta poikkeavia käsityksiä. Kun taas tämä uskomus dissidenttien pätemättömyydestä ohjaa byrokraatit ja myös lehtimiehet kysymään neuvoa vain valtavirralle. Kun pohditaan lainsäädäntöä, pitäisi olla myös ulkopuolisia näkökulmia. Tästä keskusteltiin joskus, mutta mitä ei tehty. Sitten journaalien, ryhmittymien, säätiöiden ja valtiollisten toimijoiden perustaa tämmöisiä tieteellisten oikeusasiamiesten toimistoja, tutkivat kaikenlaisia syytöksiä. Sitten tarvitaan tiedettä tutkivaa journalismia, että tämä propagandaa välitetään automaattisesti eteenpäin. Pitäisi medialla olla laaja pääsy suuren kirjon mielipiteitä. Voidaan kysyä, että totta kai filosofia tavallaan on tämmöistä tiedettä tutkivaa journalismia. Mutta filosofit yleisesti on hyvin standardin tieteen talutusta nuorassa, hyvin pitkään. Monesti enää lehdet ei hirveästi julkaise tämmöistä suorastaan räikeästi retostelee näillä ongelmilla. Se on hyvin vaikea saada semmoista läpi, että se on semmoisiakin journaleja, jotka suostuvat tämmöisiä. Sitten tietysti tulla paljon yleisempää. Viimeinen Bauerin ehdotus, että peer review-systeemistä tässä poistaa anonymiteetti. Mä olen oman ehdotuksen myös apurahojen arvioinnista tässä poistossa. Avoimuudella päästään eteenpäin. Se on hyvä lääkeä. Spairaaminen. Tässä vahvistetaan nuorten mieliä, jotta hyväksyisi helposti mitään suuria näkemyksiä. Koulutukseen voidaan vaikuttaa, yläasteita lähtee viimeistään. Voidaan vähän opettaa nuoria varmoa kaikenlaista. Tässä on ajatus, kunkin tieteenala pitäisi antaa julkiset kriteerit, joilla tieteenalan teorioita voi arvioida läpinäkyvästi. Jos on julkiset kriteerit, niin sitten voidaan puuttua niihin ja arvioida niitä kriteerejäkin ja arvioida niitä teorioita. Et nythän ei ole mitään tämmöisiä. Nythän on vaan tiedemiestä ihan omassa mielessäni kriteerit. Tämä on suuri muutos. Ja vielä viimeinen ehdotus. Valtiollisen toimijan pitäisi voida määrätä. Nämä virassa olevat tieteenalan edustajat keskustelemaan
kilpailevien teorioiden edustajien kanssa siitä, että mikä teoria on parempi. Mutta kenenkään, kellä ei ole vastuuta mistä, että me nähdään. Ihmiset voi vaan sanoa, että ei kiinnosta. Jos joku edustaja voisi määrätä keskustelemaan, niin se olisikin eri asia. Se siitä. Nyt ihan pikainen kertaus. Perusongelma. Ihmiset kasvatetaan uskomaan vain yhteen vaihtoehtoon. Eka ala-aste, yläaste, lukio, yliopisto. Se tulee professori, joka on ylipappi. Uskoo paradigmaan kuin Jeesukseen. Vaikka tieteen pitäisi olla erilaista kuin uskonto. Sitten nämä valtavirran edustajat hallitsevat journaaleja, päättää apurahoista, informoi mediaa. Taustalla on myytti, totuttaisiin tieteestä. Mutta todellisuudessa vaihtoehdosta ei edes keskustella ja katsoa vaan siellä yksityiskohtien matematiikassa. Sitten dogmatismin kehä. Suuria ongelmia ei myönnetä. Ratkaisuedotukset sivuutetaan, koska ne on erilaisia kuin paradigma. Vaikka tämä uusi ajattelu on nimenomaan edellytys päästä vain näitä luokkeista. Sen sijaan tutkitaan vain sitä yksityiskohtaa. Kriteerit on muutettu tukemaan paradigmaa. Hypoteeseja juhlitaan löydöksi. Tämä on karu kuva. Muiden vuoden tutkimuksen perusteella tämä vastaa todellisuutta. Se on ihan kauhean, se on, mutta näin se on. Ja kertaus ratkaisuedellisyksistä. Osuus rahoista vastakkaisille näkökulmille. Rahoista ja laista päätettäessä pitää kuulla vastakkaisille näkökulmille. Tarvitaan tieteellisten oikeusasioiden toimistoja, siis sellaisia, jotka myös toimii. Tarvitaan tiedettä tutkivaa journalismia, joka ei ole joku pääfysiikan valtavirran taltusliinnassa. Apurahojen peer review systeemistä pitää poistaa anonymiteetti. Dogmatismin vaaroista pitää opettaa ainakin yläasteelta lähtien. Kunkin tieteenalan teorian julkiset kriteerit. Ja joku valtiollisen tahon pitää voida määrätä ja tieteenalan edustajat keskustelemaan tällainen työ. Tai valtakunnan sovittelija tässä on tiedessä. Tämä kaikki on tällaista tiedettä edistävää juttua. Totta kai nämä kaikki suuria muutoksia ja muiden tiedemiehet varmasti vastustaa näin, mutta dogmatismi on ihan todellisuus myös, koska me halutaan tiede edistyä nopeammin, me tarvitaan jotain tällaista. Kiitos. Seuraavaksi on sitten Erkki Antila. Kertoo lähetieteelle, että miten se tehdään. Mä en jakaa kehityksistä ja nojasi vanhoihin teorioihin siitä
miten lajikehitys toistaa evoluutiota, filogeneesiä ja miten se monimutkaistuu ja siirtyy monille tasoille. Sitten kun näytti, että virkoja ei kovasti ole eikä väitöskirja-aihe, tämä on ollut oikein syytä yrittääkään tutkia, niin yhteistyössä sitten rupesin kiinnostua ravitsemuksesta ja sitten 80-luvulla niin väitöskirjan valmistumisen jälkeen niin kiinnostuin näistä antioksidanteista myöskin ja tuli tämmöinen kaveri, joka sai Down-syndrooma lapsena, että kyllä tiedettäville jotain voi tehdä ja tutkittiin sitten, että minkälainen geneettinen epätasapaino on Downin syndroomassa ja miten sitä voidaan ravitsemuksella auttaa ja kyllä sitä voi auttaa ja sitä tutkittiinkin muutamia vuosia ja kliinistä sovellusta siinä olisi ollut, mutta se tietysti apurahojen niukkuuden vuoksi niin jäi sitten tuonne tutkijoiden kammioihin nämä tiedot ja muutamia julkaisuja. Eli kysymys oli siitä, että oli epätasapainoa tuossa 21 kromosomissa superoksididismutaasi tuotti vetyperoksidia ja vetyperoksidin ylimäärä. Sehän ei ole itsessään radikaali, mutta se pystyy diffundoitumaan hyvin laajalle, eli se ei hajoa, mutta sitten sen suuri ylimäärä lisää riskejä erilaisissa tilanteissa. Eli se glutationiperoksidaasi, joka sitten näitä peroksideja hajotetaan, niin vaatisi samanlaisen nousun kuin se ekspressoitu tuossa superoksidismutaasi. Ja se onnistui seleenillä. Siis seleeni oli glutationiperoksidaasin aktiivisessa keskuksessa ja kun potilaalla lämmettiin seleeniä, niin saatiin tasapainoon tämä asia, joka oli itse asiassa jo sikiön kehityksen aikana vaikutti siihen, miten solut ja hermoliitokset kehittyivät. No sitten tämä ajatus tietysti laajeni moneen muunkin sairauteen, niin kuin tuo antioksidanttitutkimus oli hyvin vilkasta silloin ja kirjoittelin sitten myöskin kotimaisiin lehtiin solubiologiin ja duodeesiin siitä, että mitä se tarkoittaa tämä hapetus-pelkistys-tasapaino. Ja tämä oli yhdessä julkaisussa kuva, joka puhui, että se tarvitaan sekä radikaaleja että antioksidantteja ja kysymys on tasapainosta, eli se hoitaa sitä tasapainoa. Hyvin hienojakoinen ja tämmöisen monitahoinen koko organismin joka tasolla esiintyvä tasapainojärjestelmä, joka tietysti ymmärrettiin alkuun väärin. Luultiin, että kaikki sairaudet paranee, kun syötetään hirveästi antioksidantteja ja tehtiin kaikkia hulluja tutkimuksia, eikä tajuttu sitä tasapainon merkitystä. Joissakin kirjoissa sitten otettiin tämmöisen erilaisen sairauksen yhteydessä, muun muassa keskushermosto- tai hermostosairauksissa, niin oli paljon tutkimusmielenkiintoa ja kirjoitettiin jopa suomalaisia kirjoja. Tämä oli 1994. Sitten kun sitä kiertti erilaisissa kansainvälisissä kokouksissa, niin lupautui kaikennäköisiä kirjahankkeisiin, johonkin tämmöisessä aika laajennetineessä ravitsemusalan oppikirjassa ruokavaliosta ja keskusreumusta. Ja tämän vuoden satoa oikeastaan, eli käytännön lääkärityössä sitten todellakin törmää hyvinkin erikoisiin tilanteisiin, joista me tänään enemmän tässä dogmatismi-teemassa ja siihen liittyen. Kirjoitettiin kemikaaliherkkyydestä sairaus, jota ei ole Suomessa, niin on olemassa kuitenkin virallisesti ei ole, eikä nämä potilaat saa minkäänlaista sosiaaliturvaa eikä asemaa niin kuin tässä meidän terveydenhoitojärjestelmässä. No, lääketiede on suuressa määrin tiedettä lainausmerkeissä siinä mielessä, että se on hyvin pitkälle soveltavaa tiedettä. Se ei ole sillä tavalla eksaktia kuin joku fysiikka. Se on sidoksissa kulloisenkin aikaan ja monet sidosryhmät määrittelevät sitä. Se on hyvin korporatiivinen, hyvin autoritäärinen ja ei-akateeminen käytännössä. Eli se on tämmöinen hierarkinen järjestelmä, jossa monenlaiset systeemit rajoittaa toimijoiden vapausastetta ja sillä tavalla tietysti hidastaa juuri sitä luovuutta ja innovatiivisuutta, joka pitäisi tämmöisellä alalla olla. Viranomaiset valvoo hyvin tarkkaa ammatinharjoittajien ja terveydenhuollon alan
ihmisten toimintaa ja se, että ne noudattaa näitä sääntöjä ja lakeja. Ja merkittävät sidosryhmät on tietysti ne, jotka tuo rahaa tähän systeemiin. Lääketeollisuus, vakuutusyhtiöt ja Kela, jotka käsittelee sitten valtavia summia, jotka näitä korvausasioiden kautta niin määrittelee sitä, että mikä on sitä niin sanottua virallista ja korvattavaa toimintaa. Lääkärikki on tarkasti määritelty ammattihenkilö. Ainoastaan lääkärillä on oikeus tutkia ja määrittää sairauksia, siis antaa diagnooseja. Jos joku muusta yrittää, niin se on puoskari. Vain lääkärillä on oikeus määrittää lääkehoitoja, erityisesti näitä reseptipakonalaisia. Tällä tavalla niin tietysti nämä rajaehdot näin karkeasti otettuna. Ja tietysti jos ajatellaan toimijoita yleensä, jotka haluaa, puhutaan nykyään paljon itsehoidosta, potilaat itse haluaa tietää, miten voi hoitaa terveyttä, niin sairauksia, niin onhan mahdollisuuksia sitten, mutta ne rajat tulee näissä sitten vastaan, mikä se lääkäri tässä on. Lääketiedon siis hyvin suuressa dogmaattista, pragmaattista ja pelko on, että tämmöinen johtaa jonkinlaiseen stagnaatiotilaan, että ei kehitytäkään siinä määrin, kun esimerkiksi tutkimus ja innovaatiot antaisivat myötä. Monet puhuu koululääketiedettä ja mä käytän tämän enemmänkin niin hirvikuva koululääketiedettä, onko se jotain koululaislääketiedettä, että se on nyt koulussa opetettu näin ja piste. Ja mitä siihen niin sitten kuuluu ja mikä on sitten menee niin yli, kuka sitä määrittelee. Ja jos lähdetään lääkäriliittoon, joka on eräänlainen ammattijärjestö, ei mikään tiedeyhteisö, niin siellä, tai itse asiassa se ei ollut lääkäriliiton piirissä, vaan Duodecimin piirissä, mutta keksittiin sitten, että miten ruvetaan nimittelemään niitä, jotka ei noudata tämmöistä niin sanottua virallista tai koululääketieteen linjaa. Puhutaan uskomushoidosta. Tämä on hyvin suomalainen ilmiö, tämmöistä selviä ei missään muualla ole, että tämä on vielä uskokin vielä sotkettu tähän asiaan. Muualla puhutaan enemmänkin täydentävistä hoidoista tai vaihtoehtoisista hoidoista tai sitten suoraan puoskaroinnista. No, nämä on tietysti sanoja, jotka määrittelee myöskin sen sanan käyttäjän asennetta siihen, että miten hän arvioi toisten ymmärrystä ja kykyä vaikuttaa niin kuin näihin terveysasioihin. No, tiedonsaantihan on tietyllä mielessä demokratisoitunut, eli ihmisillä on paljon välineitä niin kuin kontribuoida ja keskustella ja kysellä ja kyseenalaista ennen kaikkea. Mutta se, mikä on vaikeutunut tässä internetin aikakaudella, on se, että tietolähteiden arviointi on vaikeutunut. Tiedon runsaus on ongelma, sitä on enemmän kuin pystyy ikinä käymään läpi. Noin kohtuullisella tavalla ei ainakaan kaikkia ajatuksia kovin pitkälle. Sitten se tiedon levittäminen on tietysti se, että on prosessi, jossa joka voi olla hyvin valikoiva ja sillä voi olla piilotarkoituksia myös, jotka ei aina paljastu sille, joka lukee. Valheellista harhaanjohtavaa tietoa voi olla paljon, sitä on vaikea erottaa oikeasta. Eli tästä nyt on nähdään politiikassa päivän elämässä hyvin paljon esimerkkejä, puhutaan trolleista ja niitä on valitettavasti lääketieteessäkin näitä trolleja. Ristiriitaisten tietojen taustoja ei myöskään usein verrotaan. No sitten jos lähdetään siihen, että miten tätä lääketiedettä käytännössä toteutetaan. Suomessa on vain uskomaton määrä lääkäreitä. Ja sitten rupeaa aina miettimään, että mitä se käytännössä niin kuin tarkoittaa. Laillistettuja lääkäreitä on yli 28 000, työikäisiä 20 000. Se on yksi lääkäri 260 asukasta kohden, se on maailman suurimpia lukuja. Perusterveydenhuollossa on käyntejä, nyt huomatkaa nämä tilastoja, että tietysti valehtelet, mikä on käynti. Onko se 10-15 minuutin pyrähdys, jossa saadaan joku resepti käteen, tai sanotaan, että seurataan ne tulkaa 3 kuukauden kuluttua uudestaan. No, niitä on 14 miljoonaa vuodessa. Ja jos tästä nyt tehdään jotain laskutoimituksia, niin lääkärityöpäiviä 20 000 lääkärillä tulee 4 miljoonaa työpäivää vuodessa. Ja jos työpäivän aikana sitten potilaalta katsoo tai tekee jotain muuta työtä, niin on siinä ainakin aika iso työmäärä, joka pitäisi sitten näkyä hyvänä tuloksena.
ja niin kuin kaikki tietää, niin tuota käytännön terveydenhuolto on kyllä jonkinlaisessa kriisissä, ainakin perusterveydenhuollossa. Mennään siihen kliiniseen käytäntöön, mikä niin useimmille paljastuu sitten, kun tarvitsee apua, ja se apu on usein akuuttia. Lääketiede on hyvin akuuttia, lääkekeskeistä. Ilman diagnoosia saa harvoin mitään hoitoa, vaan tutkitaan ja seurataan. Ja se sanotaan, kun välillä aina vedotaan, että on käypähoitosuosituksia. Käypähoitosuositukset on yksityisen seuran tuottamia yhteenvetoja. Tämä seuraa tietysti lääketieteen Duodecim seura. Ja se on saanut jopa tällaisen lain tai virallisen aseman, vaikka on kysymys vain lääkäriseurasta. Ja käypähoidosta toteutuu tällä hetkellä parhaiten seuranta. Kun ei tiedetä, mitä tehdään, niin seurataan. Eli tämä on ehkä tuttua hyvin monelle. Ja sanotaan, että joku keksi, että ei ensin jonotetaan, mutta se ei ole käypähoitoseurassa, vaan käytännössä sanelemaan. Julkisella sektorilla kollegat ei ole siinä mielessä ihan samanarvoisessa asemassa kuin yksityislääkärit, nimittäin julkisella sektorilla työnantaja määrittelee, mitä tehdään ja miten. Ja taas sitä systeemin rajoituksena on usein resurssit, taloudelliset resurssit, eli raha. Ja se on myöskin se eettinen raja tulee usein siinä, että kuinka kalliita hoitoja voidaan yleensä tarjota, että se olisi niin kuin mahdollista kohtuullisesti hyvin usealle tarjota. Tässä tullaan tietysti siihen suomalaiseen terveydenhuoltofilosofiaan, että täällä on hyvin demokraattista, että kaikille annetaan yhtä huono hoito, niin sitten se on demokraattista. Ei saisi olla, että nyt on esimerkiksi juuri työterveyshuollon asema on kadehdittu, kun työterveyshuollossa ihmiset pääsee hyvin nopeasti vastaanotolle ja saa hyvää hoitoa ja tutkimuksia, että se pitäisi lopettaa, että se ei ole demokraattista. Sekin pitäisi mennä terveyskeskukseen. Tämä on arvokeskustelua, se ehkä ei ole etiikkaa. No, se diagnoosikeskeisyys tulee siitä, että kansainvälisesti on sovittu erilaisista diagnoosiluokituksista. Se kirja paksunee koko ajan. Se on hyvin kelvoton järjestelmä. Se on kuitenkin puhelinluettelo. Ja ATK-versiot on myöskin siitä erittäin huonoja. Se on hyvin keinotekoinen tilastointidiagnoosi. Eli siinä jää hyvin monia semmoisia uusia käsityksiä, mitä on sairaus, ne jää käytännössä kokonaan pois. Uusien erilaisten käsitysten mukaan niin näiden nimenomaan kroonisten sairauksien, tämmöisten monimuuttuja sairauksien se skaalautuminen niin samaan ihmiseen, niin onko ihminen sitten vaan joukko erilaisia diagnooseja, vaan kysymys jostain, joka voitaisiin ajatella vähän eri tavalla. Tässä on tällaisia uusia, joita viilisee tieteellisessäkin keskustelussa, että mitä tämmöiset kroniset sairaudet voisivat pitää sisällään. Mutta jos saa tämmöisiä infektiosairauksia, niin infektiosairaudet tulee, jos sulla on joku immuunipuutos, joku aukko immuunipuolustuksessa, niin totta kai siitä aukosta menee monia sairauksia. Eli tämmöinen ihminen, jolla on näitä, se saa jatkuvasti erilaisia sairauksia. Jokainen sairaus eri diagnoosi. Ei vaan se diagnoosi on se, että ihminen on sairas sen takia, että sillä on syy siihen, ja syy on tavallaan sairaus. Se ei menekään näin, vaan jokainen mikrobi, joka siitä immunopuolustuksen aukosta pääsee sisään, niin on uusi diagnoosi. Tämä on ihan järjestetty. No niin, kliininen käytäntö sitten siinä liukuhihnatyössä, jota sitten terveystutkimuskin selvittelee ja tilastoi, niin sehän johtaa nyt sitten tämmöisiin hullutuksiin, että yksi terveyskeskus, yksi perusterveydenhuollon käynti tarkoittaa yhtä diagnoosia, yhtä lääkettä. Joka kerta, kun saat uuden lääkkeen ja jos on diagnoosi, saat uuden lääkkeen. No, tämä näkyy Kelan korvaustilastoissa, tämäkin on Kelan tilastoissa, niin eihän Suomessa ole näin paljon ihmisiä ikään kuin mitä tästä tulee lääkkeen käyttäjiä. Eli meillä on paljon ihmisiä, jotka käyttää 4, 5, 6, jopa 10 eri lääkettä samanaikaisesti. No, tämähän on aikamoinen hullu ihme, jos on ne kemiallinen siilo, jonne syödetään vierasaineet, joiden pitäisi sitten parantaa. Tämä on muutaman vuoden takainenkin tilasto, mutta näyttää minun näkökulmasta niin
ravitsemusasioita ja terveysasioita tutkinnan, niin tämä on jäljitetty. No sitten jos puhutaan näyttöön perustuvasta lääketieteestä, niin tämäkin on ymmärretty hyvin väärin, niin mikä on näytön aste ja millaisista tutkimuksista me puhutaan. Tämä on hyvin paljon palvelee lääketeollisuudenkin etuja, koska niitä on helppo tutkia. Meillä on yksi lääke, joka vaikutusta tutkitaan ensimmäisessä potilaat ja potilasmäärä, koska vaatimukset siitä, että saadaan niin kuin tilastollista näyttöä, vaikka se itse se vaikutus olisi pieni, mutta se tilastollinen näyttö tulee suureksi, kun on 10 000 potilasta jossakin monikeskustutkimuksessa ei tämmöisistä määristä voi edes haaveilla. Ne jää usein jopa kymmeniin vai oikeastaan satoihin potilaista. Mutta joka tapauksessa niin meillä on tutkimusnäyttö, kliininen kokemus ja sitten on se potilas. Kertomus. Potilaan itse se läsnäolo ja muu, joka osaa sitä prosessia, kun sitä tuotetaan diagnoosia, hoitoa ja muuta, niin sitten meillä on se optimismin keskellä, että nämä tasapainoisesti toteutuu. Sitten jos ajatellaan se tutkimusnäytön niin relativismi ja mitä se tarkoittaa, niin ne 15 sääntö, että vajassa 15 vuodessa ne 15% hoidoista jo kumotaan. Eli se, mikä sillä hetkellä on lääketieteessä niin kuin hienoa, niin se onkin 15 vuoden kuluttua jo vanhentunut. Ja näitä jos katsotaan erilaisia suurissa lääketieteen julkaisuissa tehtyjä arvioita, niin tässä on käyty läpi näissä kolmessa isossa lehdessä niin vuosina, eli vajaan 20 vuoden aikana. Vähemmän, niin yli 7000 originaalitutkimusta, josta sitten otettiin reilu 3000, jotka oli riittävästi randomisoitu ja kontrolloitu. Niin lähempää käsittelyyn ja näistä niin lähes 400, eli yli 10%, tai tästä olipa tästä nyt just se 15%, niin päätyi kumoamaan aiempia lääketieteelliseen hoitoon. No näistä tutkimuksista niin 20% oli sydän-verisuonisairauksien hoitoja ja 33% oli puhtaasti lääkehoitoja. Eli tämä niin kuin lääketieteestä, mitä nopeasti niin kuin se myöskin muuttuu, se mikä on. Ja kirjoituksia siitä, että miksi jo julkaisuvaiheessa suuri joukko tutkimuksista on vääriä tai vääriä johtopäätöksiä. Mä käyn näihin yksityiskohtiin läpi, mutta sen joitakin teemoja. Tässä on Naturessa joitakin vuosia sitten tutkittiin tai kyseltiin tutkijoita eri aloilta, että kuinka paljon heidän mielestään niin on tämmöisiä tutkimuksia, joita ei voida toistaa siis muissa tutkimuksissa sitä tulosta. Ja eihän tuossa ihan puhtaalla papereilla eksaktikkaan luonnontieteet ole selvinnyt. Katsotaan biologiaa ja lääketiedettä, ne on kohtuullisia samannäköisiä. Mutta tuossa 50% alapuolella, niin, tai tuossa mediaanissa, niin on aika iso määrä. Ja sitten tällä alapuolella siellä tutkimuksia, jotka sitten on jos katsotaan tuota pyramidin. Ei häppöseltä näytä siinä mielessä. No sitten jos otetaan niitä syitä, niin yleensähän se populaatio, joka jakautuu erilaisten muuttujien suhteen, niin onhan siellä aika lailla hajonta ja tilastollisesti katsotaan jossakin kuvaajia, että mitä se näyttää ja mitä poikkeamusta tarkoittaa. Niin näiden tilastollinen käsittely usein jättää selityksiä, eli pelkistetään tilastoon semmoista, jossa on varmasti jotain yksilöllisyyttä, jos niitä katsotaan tarkemmin. Simpsonin paradoksi on yksi toinen, että jos löydetään niitä parametreja, se voi näyttää ihan erilaiselta se joku. Eli se voi jakautua myös kahteen populaatioon, jossa se on sinisellä ja punaisella merkitty, että siellä erottaa joku ryhmän 1 ja 2, ja me saadaankin aivan erilaisia korrelaatiokäyriä, eli täysin erilaisia johtopäätöksiä, jopa vastakkaisia johtopäätöksiä.
Mä en tiedä, miten tää toimii, mutta katsotaan, joo, kyllä tää toimii. Eli tässä on yksi Simpsonin paradoksi esimerkki. Toi, joka näyttää yhdeltä, niin onkin sitten tarkemmin tarkasteltu, ja sillä on 5 erilaista populaatioa, täysin erilaiset korrelaatiot ja loppupäätelmät siitä, mitä itse asiassa on tutkittu. Eli tämä on vain yksi esimerkki siitä, että kun tutkitaan populaatiot ja tehdään tilastoja, niin me unohdetaan se yksilöllisyys. Luonnontieteessä mentäisiin siihen yksilön muuttuu, ja me saadaan ihan erilaisia ajatuksia siitä, mitä pitäisi niin kuin tästä päätellä. Jos me katsotaan nyt esimerkiksi ravintotekijöitä, niin puhutaan usein tämmöistä J-käyrästä. Ja ravintotekijöillähän tiedetään, että jos se puuttuu kokonaan, eli me ollaan täällä nyt esimerkiksi tässä jonkun ravintotekijän ulkoa, tämä nyt vaikka liitti, jota mä oon viime aikoina kiinnostunut, että hyvin paljon liittyy, on välttämättä livenainen, niin sen todella pienen mittaustarkkuuden alapuolella olevat alueet on jo selvää puutosta. Sitten jos mennään siitä, että mitä se ravitsemustaso pitäisi olla, niin se on tässä. Eli tämä on niin kuin se optimin alue. Ja sitten jos käytetään lääkkeenä niin humanis-depressiivisissa sairauksissa liittiumia, niin silloin me liikutaan alueella, jossa me saadaan hyvä lasten kielialaa, mutta ollaan lähestymässä sitten hyvin nopeasti tilannetta, jossa se muuttuukin myrkylliseksi. Ja puhutaan terapeuttisesta leveydestä, että se on hyvin kapea silloin, kun ollaan täällä J-käyrän nousevalla alueella. Eli tämä tekee niin kuin monista lääkkeistä, niin kuin tiedetään, että terapeuttinen leveys on se, joka rajoittaa sen ja tekee sitä ennen kaikkea reseptilääkkeen. Se ei ole siis turvallinen, jos ei oteta huomioon sitä, että annos määrittelee, onko se ravintoaine vai lääke ja vai myrkky. Meillä on oikeastaan melkein kaikista kivenaineista ja monista vitamiineista voidaan esittää tämmöinen J-käyrä, joka kertoo sen, että meidän täytyy olla selvillä siitä, miten se toteutuu sitten yksilöllisesti. Koska tuossa farmakokinetiikassa, miten aineet käyttäytyy elimistössä, olisi sitten ravintoaine tai lääke, on paljon yksilöllistä vaihtoehtoja. Vaikka tässä on paljon epävarmuustekijöitä, niin perustutkimuksessa on tullut paljon niin kuin tutkimustuloksia, jotka muuttaa kokonaan näkemystä sairauksista. Tämä ennen kaikkea perinnöllisyystutkimus, sairauksen patofysiologia, syöpätutkimus ja immunologia, sitten myöskin ravitsemustiede ja erityisesti nutrigenomiikka, eli se, millä tavalla ravintoaineet vaikuttaa geenien aktiivisuuteen ja säätelee. Ja sitten toisaalta myöskin tämä, millä tavalla organismit, ihminen ovat keskenään vuorovaikutuksessa ja myöskin erilaisten aineiden kanssa, eli ekotoksikologia ja parasitologia. Tämä on mullistanut hyvin monia käsityksiä terveyden olemuksesta. Ongelma tuleekin usein sitten sen tutkimustiedon soveltamisessa. Perustutkimuksessa tulee hienoja oivalluksia, jotka voisi mullistaa kokonaisia sairauden hoitokäytäntöjä, mutta keskimäärin on arvioitu, että menee 17 vuotta ennen kuin se pääsee niin kuin sovellusvaiheeseen, eli voidaan tehdä niin kuin jotain, josta sitten ihmiset hyötyä. Suomessa tämä ei ole arvioitu, mutta se lienee selvästi useita vuosia pidempi, koska Suomessa ensin seurataan mitä yhdessä Suomessa tapahtuu, eli tuollaan näitä 5-10 vuotta lisää, niin sitten se tapahtuu suorassa. Ei kaikilla alueilla, mutta keskimäärin. Meillä on jotenkin alueita kehittyy. No, tämä lääketieteen nopea kehitys on tuonut yhden tämmöisen elementin mukaan, yhden lääketieteen alueen, jos puhutaan translationaalisesta lääketieteestä, ja nyt on professuurikin Helsingin yliopistossa, nyt on lahjoitusprofessuuri tai määräaikainen tai muuta, mutta tässä on kysymyksessä lääketieteestä, jolla on tarkoitus, että se siinä erityisessä tapauksessa nimenomaan soveltaa nopeasti sitä tutkimustietoa, mitä on olemassa. Ja se on yksi keskeisimmä tässä, että meillä on se potilas, eli vaikea tapaus, ja sen kliininen tutkimus perustuu siihen, että on näitä erilaisia tiedostoja, big dataa, josta voidaan niin kuin saada sitä vihjettä, mitä tässä on. Meillä on paljon perustutkimuksen julkaisuja, tutkimustietoja, ja sitten meillä on laboratorio, jossa voidaan hyvin nopeasti testata niitä uusia
olettamuksia ja sillä tavalla katsoa, että voidaan puhua sitten eräällä tavalla kokeellisesta hoidosta, mutta kokeellinen hoito perustuu kyllä valtavaan datamäärään, että kertyy eri paikoista. Sitten mennään siihen, mikä on kaikista huonoita lääketieteessä hoidettu, ja on nyt nämä komplisoituneet krooniset tilanteet. Tämmöisillä potilailla on yleensä pitkä hoidehistoria, useita sairauksia, niiden liitännäissairauksia. Niillä on vuosia kokemukset sairaanhoidosta erilaisissa paikoissa. Niillä on valtavasti hoitokokemuksia, polyfarmasia oireiden hoitoa, useita hoitavia lääkäreitä ja tahoja, kokonaisuuden hallinta. Runsaasti sekoittavia tekijöitä ja potilaan omia tutkintoja, plus tietysti useiden hoitavien lääkäreiden ja ristiriitaisia tutkintoja. Lääkkeiden sivuvaikutuksia, haitallisia altistuksia, vääriä elämäntapoja, vahingollisia ravintotottumuksia, sairauden hoitoon liittyvien kustannusten kasvu. Eli selvästi näitä käytännössä ei hoida kukaan kunnolla. Funktionaalinen lääketiede tavallaan itse olen edustanut ja olen funktionaalisen lääketieteen yhdistyksen hallituksen puheenjohtajakin ollut tuossa valitettavan pitkään, kun ei kukaan ollutkin uskaltautunut mukaan siihen rooliin, mutta meillä on hyvin toimiva hyvä hallitus ollut, niin sen tarkoitushan on se, että tämmöinen kokonaisvaltainen lähestymistapa kompleksisiin kroonisiin vaivoihin. Tämä on Yhdysvalloista liikkeelle lähtenyt tavallaan tämmöinen matriisiajattelu, jossa katsotaan ne kaikki osa-alueet ja yritetään kerätä niistä sitä yksilöllistä tietoa. Eli on tämä functional medicine matrix model, joka eläessä on kehitetty paljon, ja tietokoneen aikana on myöskin tullut tämmöinen niin sanottu living matrix, joka elää sen mukaan, mitä sinne tulee uutta tietoa, eli tietokoneohjelma. Eli se matrix on yksinkertaisesti kuvattuna tämmöisten vuorovaikutusten ajatuksena, jossa ne jaetaan niin kuin näihin ympäristövaikutuksiin, energiaan ja hapetuspelkistystasapainoon, myrkkyjen poistoon ja biotransformaatioon, eli lähinnä näiden erilaisten funktioiden mittaamista, sitten on hormoni, tämä neurotasapaino, rakenteellinen tasapaino, suolisto ja immuunijärjestelmä ja sitten tietysti tämä henkinen osa, eli se millä tavalla koetaan asioita ja miten niihin uskotaan. Eli tämmöisellä matriisilla kuulostaa tietysti ihan hirveän hienolta, mutta näitä on ihan käytäntömatriiseja ja ohjelmia, joissa nämä voidaan niin kuin käydä läpi. Ja sitten kliinikko, joka sitä käyttää, niin osaa sieltä poimia sitten niitä oleellisia asioita. Tämä on saanut rinnalleen myöskin sitten nämä erilaiset komiikat. Jos puhutaan tästä big datasta ja millä tavalla kerätään tietoa genomista, sitten sen genomin säätelystä, proteiineista, niiden vuorovaikutuksista, epigenomiikasta, eli miten geenejä ohjataan, metagenomi, eli metagenomi tarkoittaa se, että siellä on jo suoliston, ihon ja kaikkien muut mikrobien genomit mukana, ja sitten metabolomiikka, joka tarkoittaa sitä aineenvaihdunnan vuorovaikutustasoa, ja sitten ravitsemus, erikseen ja nutriomiikka. Eli näitä kaikkia, jos niitä käsitellään systeemibiologisilla bioinformatiikan erilaisilla ohjelmilla, niin me saadaan hyvin paljon dataa ja sen tulkintoja. Ja tällä tavalla voidaan todeta, että sairauden kirjo ei olekaan niin yksinkertainen kuin joku ICD-tautiluokitus. Ja sitten vielä se yksilöllisyys pitäisi tulla sieltä ulos. Eli kun me syötetään niitä yksilötietoja, niin me nähdään, miten se toteutuu. Eli sitten on tämä hoidon toteuttaminen ja potilaan opasta. Tämä on ideaalia, eikö näin? Meillä on valtavasti tietoa. Tutkimus tuottaa tietoa, joka sitten vaan syöttää tietokoneella ja halleluja, me tiedetään kaikki. Niin näinhän se ei tietenkään niin kuin mene muuta kuin teoriassa ja tuota, tietokoneella. Mutta näihin on haettu nyt erilaisia ratkaisuja. Nyt esimerkiksi HUS-sairaanhoitopiirin puuttuminen on, että perustaa toiminnallisten häiriöiden klinikan. Sehän tarkoittaa sitä, että sinne ohjataan ne kaikki, joista kukaan ei saa mitään tuolla. Eikä ei saa edelleenkään, mutta on klinikka, missä ne kaikki on, niin ne harjoittelee siellä.
toiminnallisiin häiriöihin. Tämä on suoraan se klinikan omaa tekstiä. Mä oon vähän pätkinyt ottanut sitä kepille tähän slaidiin. Siellä kuuluu laaja joukko monimuotoisia sairauksia, erilaisia oireyhtymiä. Vaikka näille oireille ei ole löytynyt tarkkaa syytä, ei jätetä hoitamatta, vaan oireita pystytään hallitsemaan. Tämähän on tietysti hyvä periaate, että ei hoideta nyt diagnoosia, vaan otetaan hoitaa sitä potilasta ja sen oireita. Ja kysymys on vain se, että se osaaminen ja se, onko niillä todella rahaa ja aikaa paneutua näihin potilaisiin. Mä pelkään sitä, että se menee vähän semmoiseksi psyykkaamiseksi. No siellä on psykiatri klinikan johdossa, että se voi siitä. Mä oon itse tietysti että pakko näitä niin funktionaalista lääketieteen edustajia niin ajatella erilaisilla mallinnuksilla ja yksi mallinnustapa, millä sä lähestyt näitä, niin on ajatella sitä näin, että ensin meillä on se kokemus ja keskushermosto aivot, mutta sitten meillä on se tautiprosessi, joka pitää jakaa niin eri osat. Tämä on eräänlainen matriisi, mutta pikkasen niin tuotettu sille, että täällä on niitä toiminnallisia sairauksia, joita on suuri joukko, ne on toisiaan peittäviä, totta kai samalla ihmisellä voidaan nämä kaikki laittaa. Eli täällä on kudoshypotyreoosi, fibromyalgia, myöhäkinen enkefaliitti, eli tämä, joka on hyvin lähellä kroonista väsymysoireyhtymää, ärtylipaksusolioireyhtymää, kemikaaliherkkyys, posttraumaattinen stressioireyhtymä. Tänne voisi mahtua kaikenlaista muutakin, joita on annettu näillä nimiä. Mutta ne nimethän on vain välineitä. Kysymys on se, että mitä siellä potilaan elimistössä tapahtuu. Joita suuria traumoja, myöskin rakenteellisia traumoja, fyysistä, psyykkistä stressiä, sitten on tämä hapetusstressi, aineenvaihdunnassa tapahtuvat suuret pH-muutokset, typpioksidisykli, joka on yksi näitä hapetusstressin muotoja, toksiset vuorovaikutukset, eksitatoriset ravinnon aminohapot, energiantuottoon ja ravintopuutoksiin, siis mitokondrioaineenvaihduntaan liittyviä juttuja, hormonaalisia juttuja, jotka ovat fibrillaa tai hypotalaan. Tämä on jälleen matriisi, joka ei ole tietenkään täydellinen, mutta tämä on semmoinen, joka käytännössä toimii, koska näissä kaikissa usein tavataan häiriöitä ja niitä täytyy sitten lähestyä. No viisaus ja luovuus lääketieteessä on semmoista tietysti, että ilman mitään matriisiäkin voi käyttää järkeä, se pitäisi olla sallittu, mutta onko se niin, että tämä tiedon määrä, että se lisäisi aina viisautta, niin ehkä väittämättä ei näin ole. Mutta on selvää, että semmoisissa hoitoyksiköissä, joissa on hyvä toimintakulttuuri, niin siellä on sitä hiljaista tietoa, että miten näitä hoidetaan, miten näistä tehdään ja näin. Ja vaikka meillä ei ole tutkittua tietoa, meillä on sitä kokemusperäistä tietoa. Ja tämä on minusta aika hyvin tämmöinen infektiolääkäri Yhdysvalloissa, tämä suuresti ihan on tavoitettu muutaman kerran kongresseissa ja lähettänyt potilaita hänelle, niin hän on yhdessä kongressissa sanonut näin, ja minusta tätä nyt on vaikea lähteä suomentaa, mutta tämä ehkä kannattaa lukea, mutta tämä on aika hienosti sanottu. Eli tämä kuvaa sen, millä asenteella ja etiikalla pitää niin kuin potilasta lähestyä. Allekirjoitan kyllä sen, että hän edustaa hyvin suuressa määrin juuri tätä asiaa. Olen kirjoittanut myöskin kirjoja suurelle yleisölle nimenomaan näistä kroonisista infektioista. No sitten mennään siihen, että mikä on dogmaattisuus. Se on tämä. Tämä on joku vanha japanilainen juttu, joka elää edelleen, koska täällä en näe, en kuule, en puhu. Eli tietoa on, mutta se sitä pantataan eikä sitä käytetä. Tämä on just se, että sitä voidaan käyttää myöskin väärin. Jos minulla on muutama minuutti aikaa, minä tarvitsen kelloa, mutta on sitä puheenjohtaja, joka pelottelee. No joo, jos haluta keskustella, niin vartti laittaa kokonaisuudessaan. Okei, pyörän yhteen 5 minuutissa. No, keskeyttäkää välillä. Rauli on puhunut tästä, en tiedä, oletko näyttänyt tämän saman slaidin täällä, mutta yksi on se, mistä niin kuin ei puhuta, eikä nähdä, eikä kuulla, niin on tämä radiotaajuus säteilyn terveysvaikutuksesta. Ja tässä on nyt, nämä on niin vähän eri mittakaavassa, lapsen, 10-vuotiaan lapsen ja aikuisen aivot. Ja jos korvalla pidetään kännykkää, niin millä tavalla se vaikuttaa keskushermostoon, niin mitattavia ilmiöitä.
ja miten paljon näitä on tutkittu. Tässä kaikkien alojen erityisasiantuntija professori Helsingin Sanomissa, että ei näistä voi sanoa mitään, kun ei näitä ole tutkittu. Että tämä on ihan huuhaata. No niinhän se tietysti on, jos sanotaan näin, mutta se sanoo jo itse, kertoo enemmän siitä, että mikä on huuhaata. Tässä on kansainvälisesti tunnustettu tutkija, niin katsaus siitä luennosta, että se, miten se vaikuttaa hedelmällisyyteen, siitä on 25 katsausta, siis tieteellistä katsausta, eli tarkoittaa satoja tutkimuksia, neurologisia katsausartikkeleita, noin paljon, DNA-vaurioita, 24 katsaustutkimusta. Nämä voi kertoa aina 5-10 sen mukaan, että siellä on tieteellisiä julkaisuja, sitä ne katsausartikkeleja lisäksi. Ohjelmoista, solukuolemasta, hapetustressistä, sisäeritystoiminnan häiriöstä, 15 katsausta, sitten tämä solun sisäisen kalsiumin virtauksiin liittyviä tutkimuksia syövästä, sydämestä, rytmihäiriöstä. Yhteensä 196 tieteellistä katsausartikkelia ja muutamia tuhansia tutkimuksia ei ole siis tutkittu. Eli näin se menee, kun julkisuudessa joku saa sanavuoron. Ja se annetaan. Eli sähköherkkyyttä pidetään toiminnallisena oireena. No, mitä se toiminnallinen tarkoittaa, niin sitten on hyvä mennä juuri näihin tutkimuksiin. Ja mä pidän aika merkittävän havaintona sitä, että kalsiumin sisäänvirtaus on mitattavasti lisääntynyt. Ja se valtava konsentraatioero solun ulko- ja sisätilan välillä, siis se on paljon 10-3, eli yli 1000-kertainen. Eli kun tämä muuttuu, se laukaisee solun sisäisiä vaikeita häiriötiloja, koska kalsium säätelee monia toisia lähettejä ja niiden niin aktiivisuutta solussa. Eli tässä se on kuvattu tämän Martin Paulin kaaviossa, niin kalsium kanava tässä, miten se laukaisee esimerkiksi hapetustressiä solun sisällä, kalsiumin signalointireittejä, eli sekundääri- ja viestintuojia ja tuota sitten laukaisee ennen kaikkea tulehdutenkin lopulta. Eli erittäin suuria vaikutuksia pitäisi ottaa vakavasti, mutta ei ole viesti mennyt perille. No, tässä on yksi väitelmä, en tähän enempää käytä, mutta siis tämä on alan tutkijan, dosentin, pohjoismaisen ravitsemusneuvottelukunnan D-vitamiin suosituksia tehneen henkilön arviointi, että Suomessa ei ole edes D-vitamiinin puutosta hänen mukaan. Eli se on vakava puutos vasta sitten, kun on ollut pehmenee ja niin edelleen. Että ei tarvitsisi edes mittausta tehdä. Tämä on kuitenkin paljon monimutkaisempi juttu. Tämä tutkimus on hyvin marginaaleissa, mutta tämä toimii erittäin hyvin. Ja täytyy muistaa, että kalsidioli, jota mitataan niin sanotusti D-vitamiinina, niin se on maksametaboliitti, kertoo D-vitamiinin saannista. Mutta se varsinainen hormoni, joka tekee kaiken, on kalsidioli. Sitä on 1000 kertaa vähemmän kuin tätä mitattavaa. Ja näillä ei ole mitään lineaarista yhteyttä. Se näkyy tässä kuvaamassa. Tässä on kalsidioli, tässä on kalsidioli. Se on kuin varpusparvi. Ja niin se kuuluu ollakin. Koska nämä vasteet on ihan erillisiä, niitä säännöllä ihan eri, tämä on eri kertaluokan ilmiö. Mutta mitä tämä tarkoittaa? Suositellaan, että D-vitamiini eli kalsidioli pitoisuus olisi vähintään 75 nanomolia litrassa. Mutta tätähän suomalaisilla ei ole, vaan eri täydellisyys. Ja sitten mikä tämä 110 on? Se on niiden tutkijoiden mielipide siitä, että kun katsotaan, mitä nämä potilaat, joilla on korkea kalsidioli, nämä on sairaat. Nämä on tosi sairaita, nämä, joilla on korkea kalsitrio. Siellä on kroonisia infektiotautia, siellä on autoimmuunisairauksia. Ja itse asiassa tämä ryhmä on se, että itse siellä on kuten kalsitriolimittauksia, niin kalsitrioli kertoo, että nyt on pahasti jotain immunologiassa pielessä, että ei hormoni ei toimi. Se nousee kompensatorisesti. Tämä on niin kuin vastoin nykyistä paradigmaa. Eikä tätä edes yleensä mitata. Mitä niin pitäisi tehdä sitten, jotta tämä teoria, se on yhdysvaltainen tutkija kuin Marshall, joka on selittänyt, että tämä nousu on kompensatorista sillä, että näissä sairauksissa todennäköisesti krooniset infektiiviset tekijät, solun sisäiset mikrobit, bakteerit ja virukset, ne blokkaa vitamiini D-reseptori. Eli D-vitamiini, D-hormoni ei toimi, kun se reseptori on blokattu. Tämä on evolutiivisesti ihan hyvä niin kuin malli, koska sillähän ne porskuttaa siellä
elimistön sisällä, että ne immunologia romahtaa. Ja niinhän kroonisissa infektioissa käy, koska vastustuskyky menee. Eli nämä on hyvin sairaita, koska niiden immunologia ei näin toimi. No sen saa alas vitamiini D-reseptori agonisti. Ja tämä on lääketeollisuudellut aika hyviä haaste, koska ne on yrittänyt tehdä synteettisiä molekyylejä erilaisia, koska kuinka paljon niissä on aina joku haittavaikutus, että ne on kaatunut. Luonto on jo tehnyt ja mä käytän siitä kurkumiini. Kurkumiinia tutkitaan hyvin paljon, sitä ei voi kukaan patentoida, mutta se on erittäin hyvä vitamiini D-reseptori agonisti. Eli se saattaa muutamassa kuukaudessa niin kohonnut kalsitrioli puolittuu ja potilaan oireet helpottuu ideaalisesti. Mutta onko se niin, että nykyiset, te väitätte, että nykyinen paradigma on se, että terveys suomalainen mies ei tarvitse D-vitamiinia syödä? Joo, siis ravinto riittää ja se 10 mikrogrammaa sä saat ravinnon. Kaikki lääkärit, joilla minä olen, on suojellut tarvitsen aikaan D-vitamiinia opetakoon, ihan varmasti. Järjenkäyttöhän ei ole kielletty ja onneksi lääkärit tekee sitä aina välillä. Tässä on tehty myönnytyksiä, että monet nämä D-vitamiiniparadigman kannattajat sanovat jo, että nyt ne puhuu niin kuin tästä suunnitelmasta, että se on se lisä. Sen sijaan sä saat sitä ravinnosta, mutta käytännössä saat ravinnosta sitä oikeastaan vaan kalasta. Et sä voi juoda maitoa semmoisia määriä ja käyttää niistä vitamiinin lisäaineita. Sitten yksi dogmi on se, että suomalaiset sairastaa tätä somatisaatiohäiriötä ja ne on näitä toiminnallisia sairauksia. Eli somatisaatio on vähän tämmöinen hienompi termi hysterialle. Jos mennään niin 50 vuotta taaksepäin, niin nämä oli hysteerikkoja näin somatisaatiohäiriöt. Mä otin tämän esille, koska tämä on suuri asiantuntija, Valviran asiantuntija, ja se on vielä myös mun oikeudet hoitaa kilpailuspotilaita. Koska mä en osaa hoitaa, koska mä oon hoitanut ihan hulluja potilaita, ei niitä sitten hoitaa ollenkaan. Eli tässä se on ottanut duodeesimin somatisaatiohäiriö suosituksesta, että tämmöisiä potilaita nyt ei pitäisi niinku hoitaa, koska ne on hulluja. Tämä on endokrinologi. Eli mä oon itse sit omissa vastineissa tietysti sanonut, että endokrinologit ei tunne näitä sairauksia, puhutaan nontyroilla ilmeistä, heittyroitsiksyntoja tai RC3-dominanssi tai ruotsissa leimaisykotoja. Nämä on Suomessa kiellettyjä aiheita. No rakkaan lapsilla on monta nimeä, mutta tämä on ihan niin kuin tunnettu asia, tästä on tuhansia tutkimuksia. Tässä on yksi malli, joka selittää, miten se toimii. Kysymyksessä on jälleen krooninen tulehdus. Inflammatorinen tila toisiolähettäjien aiheuttama niin kuin tämmöinen tilanne, joka sitten vaikuttaa hapetustressiin. Ja hapetustressi ja nämä sitten aiheuttaa sen, että tyroksiini ei muutu aktiiviseksi T3-hormoniksi, vaan tulee esimerkiksi käänteistä T3. Eli kaikki kiltorausmittarit on ihan kunnossa. Näillä potilailla näyttää, että ei niillä ole mitään kiltorausta, kun niitä ei mitata näitä. Eikä kuunnella potilaan oireita, eikä tehdä hoitokokeiluja. Eli jos on matala T3, niin se paranee tietysti T3 ja hoitamalla tämä tulehdus, krooninen tulehdus. Eli tässä niin minä panen koko tämä somatisaatiohäiriön niin toiminnan häiriöntynyt laina-aineksi. Eli se on hyvä nimi, mutta ei se mitään selittää. No niin, sitten toinen dogmi, että Suomessahan ei ole siis kudoshypotyreoosia, mutta meillä ei ole myöskään kroonista borrelioosia, kroonista lymentautia. Suomi on tämmöinen valkoinen alue Euroopan kartalla. Ja nyt EU-parlamentti vuosi sitten syyskuussa teki julkilausuman, että kaikissa EU-maissa krooniset borrelioosipotilaat pitää hoitaa kunnolla. Suomalaiset infektiolääkärit kaunistuvat, miten voi hoitaa kunnolla, kun ei koko sairautta ole olemassa. Eihän niitä olemassa, koska kaikki nämä infektiot hoidetaan tehokkaasti heti alkuvaiheessa. Niin kuin kaikki tietää, borrelioosipotilaat hoidetaan heti, kun punkki puree ja se borrelia spirokeetta tulee sinne, niin heti lääkäri huomaa kirjoittaa antibiootin ja se on sillä selvä. No näinhän se olisi, jos hoidettaisiin heti. No sitten toinen on se, että ei siis, tämähän ei jatku, vaan se jää tähän. Kun on hoidettu, niin sitten ei ole enää. Tieteellisesti hyväksyttyä, siis heidän suomalaisten infektiolääkäreiden hyväksymään näyttöä antibioottien hoidon jälkeisestä kroonisesta borreliosista ei myöskään. Eli tässä oletetaan, että ne on jo hoidettu, niin minkä takia enää tarvittaisiin hoitaa. Vaikka se olisi kipeä, niin ei enää hoideta. Se on jo hoidettu.
sehän on resurssien tuulaamista, jos odotetaan, että potilas katsee kertaa. Onko näitä tapauksia? On tuhansia. Nehän jää hoitamatta Suomessa valitettavasti. No, tämä on siitä eurooppalaista tilastoa, että siis Euroopassa niin ajaa 850 000 Euroopasta sairastaa punkin levittämänä lymentautia, siis paljon. Eikä tämä ole mikään historiallisesti mikään uusi juttu, vaan näin on ollut tuhansia vuosia. Ensimmäinen borrelia-potilas, joka tiedetään, niin oli tämä jäämies, joka siellä Italian alkeelta löytyi. Siitä löytyi sekä helikobakteeri että borrelia-bakteeri. Nämä DNA-tekniikoilla mikä voidaan näistä 5000 vuottakin vanhoista muumioista löytää. No, tämä ILAX on se järjestö, jonka suosituksia minä noudatan. ILACI, nyt infektiolääkärien mielestä se ei ole mikään kunnon yhdistys, koska siellä ei heidän mielestä ilmeisesti ole infektiolääkäreitä ollenkaan, vaan heillä on oma yhdistys, tämä infektiosis society. No, nämä kaksi suurta yhdistystä Yhdysvalloissa kävi oikeustaistelua, jonka lopputuloksena se, että siellä on molempia suositukset on hyväksytty jo USA:ssa, ja nämä itse asiassa voitti, koska ne myöskin osoitti, että nämä suositukset ei perustu tutkittuun tietoon, vaan se perustuu vakuutusyhtiöiden tuottamaan rahaa näille päättäjille. Silläkin on evidenssiä olla. Joo, mutta edelleenkin tietysti tarvitaan lisäymmärrystä ja tutkimusta, koska näitä on niin paljon. Ja tämä multi-infektiojuttu, että monilla borreliapotilailla ei ole vain yhtä tautia, vaan voi olla 10. Mullakin on potilaat, joilla on 10 erilaista infektiota samanaikaisesti. Siellä on viruksia, bakteereita, alkueläimiä, parasiitteja ja niin edelleen. Tämä 2 minuuttia aikaa, missä verran... Kysykää, mutta 2 minuuttia keskustelussa. Jutun yhteyden. Nyt on dogmatismia lääketieteessä ja vielä pitäisi tehdä yhdessä. Perustutkimus pitäisi nostaa arvoon ja tuoda niitä sovellusta. Tässä on Suomessa tehty kroonisen lymen tutkimus Jyväskylän yliopistossa. Tehnyt hyvää testiä 7 vuotta ja julkaissut paljon väitöskirjoja ja tutkimuksia. Borrelioilla on näitä lepomuotoja, puhutaan persistoivista muodoista, piilossa olevia, kudoksissa, nivelnesteissä, aivoissa, hermoissa. Joka paikassa on näitä rampodeja, jotka silmikoituvat näistä spirokeetoista. Muodostaa tämmöisiä lepomuotoja, kystöjä ja mikrobibiofilmejä, joihin antibiootit ei tehoa. Ne ei tunkeudu näiden mikrobibiofilmien sisään ja tämmöiset hyvin hitaasti jakautuvat muodot, niin ei sinne saada semmoista vääntöä. Eli todellakin persistoivia muotoja on, ja nämä voi muuttua toisikseen. Eli se jää piiloon elimistöön ja sitten vaan infektiolääkärit on sitä mieltä, että ei näy mitään tarvitse tehdä. Kuinka kauan ne voi piilassa, jos kerran oli borreliassa? Siis loputtomiin periaatteessa. Siis nyt on ongelma sekin, että kun katsotaan borrelia vasta-aineita, niin tiedetään, että se on positiivinen, se ei tule kuin noin 50 000. Eli ne, joilla ei tapahdu vasta-aineisuuksia, niin nehän jää diagnosoimatta. Ellei tehdä sitten jotain eri testejä. Tämä Jyväskylän tutkimusryhmä kehitti vasta-aineita näitä vastaan, siis sekä kystiä että rakkoreita. Jolloin saadaan lisää erottelukykyä siihenkin, että jos tulisi. Mutta toisaalta kun on piilossa, kudosten sisällä, niin immuunijärjestelmä ei tunnista niitä. Pisin aika tiedetään siitä, että spirokeeta on ollut mahdollisesti tulla elimistöön ja on muuttunut seropositiivisesti ja sairastunut, niin on 8 vuotta. Mutta se on julkaistu juttu, sehän on tietysti pidemminkin. Kello on jo 8, että olisi ollut kiva jatkaa tätä pidemmääkin muuta. Talvella palattaisi meidän kiinni. Vahtimesta heittää seuraavaksi vuosi. Joo, seuraavaksi tulee ihan. Kiitos todella paljon, Erkki Antila, ja kiitos kaikille. Kiitos kaikille.